It's me, Mario. Super Mario 64 tuo aikoinaan suuria määriä erilaisia palkintoja ja nominationeita sun muita tämmöisiä kahminut. Videopeli, joka yhä tänä päivänä pitää puolensa uusia tasoloikkajulkaisuja varten. Tai siis vastaan. Eli siis, nimeni on Fluojien, tämä on Let's Play, eli pelataan Super Mario 64, jossa tarkoituksena siis kerätä kaikki 120 tähteä. Ainakin yritän. Siitä on kauan, kun viimeksi on tässä alkuperäisessä Super Mariossa nämä tähdet kerännyt, että Nintendo DS:llä, siinä Super Mario 64 DS:ssä, niin siinä tuli kerättyä kaikki 150. Siinä meni kauan aikaa ja ei ihan helpoimmasta päästä ollut toikaan suoritus. Mutta yritetään kuitenkin. Eli siis juurikin jäimme edellisellä kerralla tänne Jolly Roger Bayhin, joka on siis yksi tämän pelin uintitasoista. Tässä on yhteensä muistaakseni 3 uintitasoa, joista se viimeinen on silleen semi-uintitaso sitten, että nimittäin tämä Wet Dry World, oho, sehän lensi. Wet Dry World, joka on osaksi myös ihan tommonen tavallinen tasoloikkakenttä. Joidenkin mielestä uintitasot on tasoloikkapeleissä niitä kaikista ärsyttävimpiä. Itse ainakin silloin, kun olen ensimmäisiä kertoja pelannut tätä, niin muistan, että tästä jäi semmoinen todella hyvä maku suuhun. Tämmöinen rauhoittava musiikki ja hienot visuaalit tuolla, kun pääsi sukeltamaan tuonne aaltojen syvyyksiin. Tässä kentässä ainoa huono puoli varmastikin, niin voisin ehkä mainita semmoisen, että kun kerää noita 100 kolikkoa, jokaisesta kentästä pitää se 100 kolikkoa löytää, jos haluaa kaikki tähdet haalia. Niin tässä kentässä taitaa olla yhteensä 105 kolikkoa, eli joutuu lähes kaikki keräämään sitten. Ja tänne joutuu palaamaan sitten myöhemmin, kun on saanut kerättyä ton sen metalli Mario Switchin. Koskapa tuonne pitää tuonne merenalaiseen. Merenalaiseen pyörteeseen sitten sukeltaa jossakin vaiheessa. Ja tämä Let's Play menee sillä lailla, että tarkoituksena ottaa jokaisessa videossa se 20 tähteä plakkariin ja eli yhteensä 6 videota sitten tästä olisi tarjolla. Ja näistä tulee varmasti huomattavasti eri pituisia, että se ensimmäinen video tosiaan kesti melkein sen tunnin. Siinä oli muutama tämmönen melkoisen suuri kämmäys, tai siis kesti aikaa ottaa sitä esimerkiksi sitä pöllötähteä siitä Thwomp's Fortressista, niin ja samoin sitten kesti kerätä niitä rahoja sieltä Bobomb Battlefieldiltä, niin varmasti tämmösiä samanlaisia kohtia tulee olemaan sitten myöhemminkin. Sitten enää muistaa, että mikä oli paras tapa toimia. Siitä on kumminkin taas, niin kuin sanottu, niin hetki aikaa, kun olen viimeksi tätä alkuperäistä Super Mario 64 pelannut. Mutta mielestäni tää on, kun tosiaan hyvät kontrollit löytyy pelistä ja kun ne on oppinut tarpeeksi hyvin jossakin vaiheessa, niin ei tässä pitäisi aivan järjettömän kauaa nokka tuhista.
nyt vois, kun on tosiaan tämä Red Coins tähti, missä kerätään nämä kaikki punaiset kolikot, niin hyvä vaihtoehto myös siihen, että kerätään se 100 kolikkoa nyt sitten, niin samalla kertaa. Koska nämä punaisien kolikkoiden kerääminen niin on useimmiten ainakin kaikista pitkällisin rupeama koko näissä kaikissa 15 maailmassa. Ainakin semmoisia muistikuvia on jäänyt. Ja tässä erityisen suurta osaa näyttelee nämä siniset kolikot, joista saa yhteensä 5 kolikkoa per yksi nappaaminen. Ja niitä saa kerättyä täältä tämän laguunin alaisesta luolasta. Jos yksikin niistä jää ottamatta, niin voi hyvinkin olla, että jää koko 100 kolikon kerääminen sitten haaveiksi. Eli tarkkana on oltava. Ehdottomasti. Onneksi ne ei ole laitettu kauhean vaikeasti. Helppohan ne on kaikki saada loppuviimein. Ja jos olette ihmetellyt, että mitä noi on noi huutomerkkilaatikot tuolla, mitkä näyttää tollaisilta tyhjiltä, niin edellisen osan perusteella siitä voi päätellä semmoinen asia, että ne sitten kun saa nämä niin sanotut painikkeet sitten painettu alas, niin sitten ne täyttyvät. Jostain näistä kolmesta hatusta, eli kyseessä ovat siis tämä siipilakki, jolla Mario pystyy lentämään, ja sitten tämä metallimario-lakki, jolla Mariosta tulee haavoittumaton ja raskas, ja sen lisäksi vielä näkymättömyyslakki, joka myös saa aikaan tämmöisen haavoittumattomuuden sekä sitten mahdollisuuden mennä tiettyjen seinien läpi. Tätä aina lapsuudessa oli hauska seurata, että Mario pystyi ton terävän piikin päälle tehdä käsillä seisonnan. Kova jätkä. Jaha, ja nyt näyttää siltä, että jotain rahoja on jäänyt ottamatta, ettei täällä vaan olisi jossakin pohjassa joku 5 kolikon rengas tai joku tämmönen, mikä on jäänyt ottamatta. No niin, oikeesti tommosia harmillisia, kun ne saattaa ilmestyä. Ei kun se olikin täällä muuten. Tämän ympärillä, kyllä. Harmillisia, kun ne saattaa ilmestyä noin rahat vaan tyhjästä, mutta se ei tää piirtoetäisyys ole todellakaan mikään järisyttävän pitkä. No niin. Nyt päästään asian ytimeen. Melkein jo luulin, että tipahdan tonne. Mutta ei sentään sieltä. Taas yksi 100 kolikon tähti kerätty.
Eli nyt taitaa olla... Niin, olisiko yhtä vaille kolikkoa nyt kerätty sitten tuota kaikki tästä. Eli tiukille veti, mutta kuitenkin tuli otettua. Ja olikos tuossa kentässä vielä sitten joku tähti otettavana? Katsotaan. 6+1, joka maailmassa on, niin... Through the jet stream. Ei taida olla kyllä yhtään enää. Siirrytään pois. Tuonne pitää mennä sitten, kun saa sen tuota metallilakin, niin uudestaan. Eli seuraava maailma odottaa... Onko tää nyt sit Cold Cold Mountain vai mikä tää oli? Vaikka ei Cool Cool Mountain. Kyllä. Cool Cool Mountain ja niin tässäkin tuota niin 2 tähteä jopa niin saa tästä liukumäestä, mikä täällä odottaa sitten päihittäjäänsä. Ja tuota ensimmäisellä kerralla tykkään monesti mennä tämän ihan tätä oikoreittiä käyttäen, eli kolikoita seuraamalla pääsee tänne seinän läpi ja suoraan ei tarvitse tuota kuolettavaa liukumäkeä sitten enempää käyttää. Nää elämäsienet, niin ne on siinä mielessä tuota niin ärsyttäviä, että ne on ohjelmoitu menemään karkuun tätä sankariamme Super Marioa. Ja jätetään taas sitten ne tuota niin se 100 kolikon ottaminen niin siihen että on toi punaisten kolikoiden kerääminen. Muistan siitä Nintendo DS Super Mario 64, niin sen verran, että tässä kentässä yksi niistä punaisista kolikoista oli piilotettuna semmoisen jääpalan sisälle, ja en kuolemaksinikaan muista tälläkään hetkellä, että miten sen sai sen. Sitten tuota otettua sen pois sieltä jääpalasta. Mutta kuten näette, niin tässä on monta tämmöistä hauskaa exploittia tässäkin pelissä. Eli toi, että sun tarkoituksena on viedä tää pingviini tonne äidinsä luo, mutta sun ei todellakaan tarvitse sitä viedä koko tuota mäkeä alas, vaan voit kylmän viileästi hypätä tonne lumeen ja palauttaa pingviinin äidin. Nopeasti ja kylmän viileästi. Sitten seuraavaksi tuleekin tuota niin tämmönen ehkä muutaman elämän syövä tähti, nimittäin Big Penguin Race täällä tuota niin slaidissa sitten. Otetaan mittaa pingviinistä. Eli tarkoituksena päästä maaliin ennen tätä pingviiniä, ja sehän tarkoittaa sitä, että vauhti pitää olla ainoastaan 1, ja se on täysi. Ja tää slaidi on siitä petollinen, että toisin kuin siinä prinsessaliukussa, että jos tiput, niin palaat vaan takaisin siihen tuota linnan alkuporteille, mutta tässä jos tipahdat, niin se on henki pois. Toi pingviini antaa itse asiassa ihan hyvän vastuksen, mutta ei huolta, se on helposti kuitenkin selvitetty tämä. Kiitos vain osanotosta. Ja kuten näette, niin tuossa ihan pelkästään tuon slaidin ansiosta niin tuli toi 51 kolikkoa otettua, joten
joten siitä on hyvä aloittaa toi 100 kolikon kerääminen nyt, kun sitä on hetki tässä harjoiteltu. Eli tosiaan punaiset kolikot on vuorossa ja tässä kentässä aika hyvin on kyllä näitä kolikoita. Tosiaan kun laskee ton mukaan ton slidin, sitten otetaan kaikki kolikot mukaan ja nyt toivottavasti ei taas henki mene. Ja en halua nyt tällä kertaa sinun kanssa, et tule pilaamaan tätä suoritusta, kun haluan kerätä kaikki kolikot täältä rauhassa. Eli nyt ei tarvi niin hampaatirvessä painaa tätä analogista tattia eteenpäin, että sais kaikki kolikot. Tää ei ole ensimmäinen eikä viimeinen slaidi, mihin päästään tässä pelissä ja ei edes vaikein, nimittäin siellä kenttä numero 12 Tall Tall Mountain niin pistää vielä pikkusen paremmaksi tämän suhteen, että siellä on tämmönen kuolettava slaidi, jossa on yllättäviä käänteitä, jos et ole varuillasi. Sitten loput punaiset kolikot täältä Tall Tall Mountainilta haltuun. Kyllä vaarallista oikeesti mennä lähelle noita pohjattomia kuiluja, nimittäin tässä on tämmöset hieman liukkaat kontrollit Mariolla täällä jääkentässä. Ja varsinkin se, että jos meet jotain tommosta niin kun seinää pitkin yrität ylös, niin kuin esimerkiksi tätä, niin tulet maallasi alas, ja jos siinä on rotko odottamassa, niin sehän tarkoittaa sitä yksinkertaisesti, että elämähän siitä sitten menee lopuksi. Ja en ihan vielä luota näihin omiin taitoihin, kun siitä on niin kauan, kun on viimeksi tällä ihan Nintendo 64 pelannut, niin pitää nyt sitten yrittää ottaa varman päälle näiden kolikoiden suhteen ja ottaa se ensin se kolikko tähti ja sitten katsoa, että oi, miksi sen piti ilmestyä juuri tähän keskelle slaidia. Kerkeekö sen ottaa? Kerkee! Loistavaa. Noin. Näin piti mennäkin. Niin. Nyt on toi tähti otettu ja yritetään nyt ottaa ne loput punaiset kolikot, jos se nyt vaikka onnistuu sisimaten. Voi olla, että tulee tippuminen rotkoon, nimittäin se yksi on äärimmäisen hankalassa paikassa tuolla lähellä pohjatonta kuilua, ja jos siinä epähuomiossa sitten tipahtaa, niin siinä on sitten surupuserossa. Sinne pitää itse asiassa tippua tuolta ihan ylhäältä, eli pitää tehdä semmonen pienoinen hyppy taas tänne lumeen ja oho! Ja sitten takaisin ylös. Se on yleensä tässä vaiheessa aina, kun on ottanut nämä nämä 7 kolikkoa, niin siinä vaiheessa rupeaa sitten jännittämään aina, että saankohan minä nyt sitten otettua sen viimeisen, vai tipunko rotkoon, vai miten siinä käy. Mutta nyt ainakin taisi ihan kunnialla tulla selviäminen tästä. Kolikotkin, oho. Kaikki 100 kolikkoakin tuli kerättyä ihan like a boss, ja sitten tänne 8 punaisen kolikon tähtiä ja enää 2 Cool Cool Mountain tähteä otettavana, ja sen jälkeen on tosiaan kerätty jo 30 tähteä, eli tämäkin segmentti on sitten puolivälissä. Jotenkin tuntuu, että nopeampaan tahtiin näitä tähtiä rupeaa löytymään kuin mitä siinä alussa. Mutta tulossa on vielä tämmösiä hankalampia kenttiä, että en tiedä sitten. Käy.
Seuraavaksi pitää ohjata Snowmanin pää tänne sitten, ei kun siis toi kroppa, niin tuon pään luokse. Ja tässä on tärkeää se, että on ennen tuota päätä täällä perillä sitten, että se sitten löytää tiensä tänne. Tai siis ennen tuota kroppaa pitää olla täällä tiensä. Tuolta sen pitäisi kohta ilmestyä hieman kasvaneena sitten. Kiitos, tähti tänne. Saisinko? Kiitos. Ja sitten vielä yksi tähti. Se on tämmönen kimurantti tasoloikka. Tasoloikka tähti otettavana. Ja voi olla, että siinä menee henki yhden kerran, että pääsee edes yrittämään sitä. Noin, ja siinä tuli ilmoitus siitä, että 30 tähteä on kerätty. Toisin sanoen pääsisin toiseen Bowser-kenttään, vaikka nyt ei ole edes ensimmäistä vielä päästy kokeilemaan. No niin, ja se, että millä lailla päästään sinne seuraavan tähden luon, niin täytyy käydä avaamassa tämä tykkitynnyri täältä sitten punaisen ystävällismielisen suokaa anteeksi, toi oli taas viikon luontoääni. Niin pieni saareke, että yksikin virheliike voi johtaa kuolemaan. Niin se syy, minkä takia ajattelen, että tässä voi henki mennä, niin on se, että pitää ampua tykkitynnyrillä tuonne toiselle puolelle. Ei varmaankaan riitä toi pitkä hyppy edes tuonne, joten tykkitynnyriin vaan. Ja se onkin yllättävää, että nuo yhtään henkeä vielä menettänyt tässä. Tässä jos ampuu liian ylös, niin se lentää tuonne rotkoon, niin jos ampuu liian alas, niin se lentää tuohon seinään. Lähdetään vaikkapa tolle linjalle. Ei, ja seinäänhän se meni. Vähän korkeammalle. Onneksi toi on ihan tuossa alussa toi, tai siis lopussa, mutta helposti saavutettavissa. Niin ei tarvi hirveän kauaksi mennä. Kokeilu. En ihan päässyt suoraan siihen tykkiin, mutta melkein. Eliskäs. Näin! Puuhun kiinni. Loistavaa, loistavaa. Ja nyt sitten vielä pitää yrittää selvitä ilman, sitten näitten ikävien pallopäitten hengittäessä niskaan. Ja tuossa taisi olla ensimmäinen tämmönen pakollinen pitkä loikka. Noi pitää haldata siinä vaiheessa, kun haluaa oikeesti selvitä tästä pelistä. Ja näin! Ensimmäinen tämmönen varsinainen tasoloikka taivas. Kera seinäpotkujen suoritettu. Ja seuraavaksi ei sitten mikään muu auta kuin siirtyä tuonne Bowserin ensimmäiseen kohtaamiseen. Nimittäin ovi on lukossa kellariin, missä... Vai onko? Ovi on lukassa kellariin, mutta ei suinkaan Big Boo's Hounttiin, joka on täällä itse asiassa viides kenttä mahdollista päästä. Ja se onkin jännä. Tätä mietittiin lapsuudessa todella kauan, että mitä ihmettä, että täällä on ihan selvästi joku kenttä, kun täällä on tää iso kummitus. Mutta muuten tuli semmonen, että
mistä sen löytää, kun ei noita voinut pystynyt tappaa kuitenkaan. Ja sitten lopuksi selvisi tämmöinen asia, että täällä sitten siellä sen ison kummituksen sisällä on tämmöinen miniatyyri paikka, josta sitten mahdollista saada tämä kenttä esille. Ja tää on kyllä semmonen kenttä, mikä pelotti. Vaikka taisin olla jossain olinkohan 6. luokalla tai jossain. 5. tai 6. luokalla varmaan, kun sain Super Mario 64, niin tää kenttä pelotti. Tää xylofonimusiikki, niin tää on jotenkin jotenkin tämmönen äärimmäisen häiritsevä. Ja puhumattakaan sitten tuosta pianosta, jota ette nyt nähneetkään niin äsken, niin se hyökkii päälle ikävästi ja toi klitsaantui toi kummitus nyt tohon. Mutta onneksi sen saat olla Peppu Plätsillä sitten tapettua onneksi. Täällä sitten kauhun lamaannuttamana yritettiin tätä Big Boota sitten potkia ja hakata ja saada tähtiä. Ja kyllä sitten loppuviimeksi, kun sai vähän varmuutta tähän pelaamiseen, niin sitten tuli semmoinen, että eihän tässä nyt mitään pelottavaa olekaan, että ihan kunnialla vaan eteenpäin. Itse asiassa tältä Big Boost Huntista niin todennäköisesti emme tule saamaan kaikkia tähtiä, nimittäin täällä tarvitaan se näkymättömyyslakki siihen. Siihen, että voi kaikki tähdet saada. Mutta ainakin 5 muistaakseni, ja itse asiassa saadaan vielä se 6. kun itse asiassa tässä kannattaa mielestäni ottaa nämä kaikki 100 kolikkoa. Täällä on todella paljon tämmösiä kivoja vihollisia, jotka antaa tommosia 5 tähden kolikoita, niin niitä ei tarvi edes kauhean kauaa kerätä, niin on jo sitten tarvittava määrä. Lisäksi kun tämän tähden nimi on toi Big Boost Hound, Big Boost Merry-Go-Round, niin siellä tulee monta tommosta kummitusta, joita ei muuten tässä kentässä kohtaisikaan, niin niistä sitten rahaa kertyy ja paljon. Puhumattakaan sitten näistä muista vihulaisista täällä kartan ulkopuolella. Mut älkää huoliko, Bowseria on luvassa. Ja varmaan ei tullutkaan vielä puhetta siitä asiasta, että tää on tosiaan Super Mario 64 on ensimmäinen Mario-peli, jonka koskaan oon omistanut. Ja se on sinänsä jännä juttu, että kun kuitenkin suuri Nintendo-fani on ollut ja on edelleenkin, niin se, että Mario-pelit ei koskaan ollut semmosia, mitkä oli niinku tämmösiä, aina kun tuli uusi, niin ne oli tämmöset, joo, pakko saada ilmestymispäivänä heti. Että siinä vaiheessa, kun sain tämän Super Mario 64, niin olin toki pelannut jokaista ilmestynyttä Super Mario-peliä. Kaikkia Super Mario Brothersseja ja sitten lisäksi Super Mario Worldia ja Yoshi's Islandia, niin sillä lailla oli kyllä kokemusta näistä peleistä. Mutta ikinä en ollut omistukseen näistä saanut yhtään. Ehkä se oli sen takia, että kun siellä naapurin pojilla oli noin. Oho. Naapurin pojilla oli kaikki. Itse asiassa niillä taisi olla SMB1 ja 1 ja 2. Kolmosta ei tainnut olla, se lainattiin sitten jollekin toiselta. Ja sitten Super Mario World lainattiin luokkakaverilta ja Yoshi's Island, niin
niin se oli kanssa sitten eräällä toisella. On vieläkin. Se on kyllä jännä juttu, että vaikka niin kuin harrasta retropelien keräämistä, niin noi vanhemmat Mariot, niin ne ei ollenkaan ole tullut tähän kokoelmaan. Että Yoshi's Islandikin löytyy, se on tuolta tuossa tuota Game Boy Advancella, siellä tuo Super Mario Advance, en muista kuinka monessa osa, sitä en ole vielä kerinnyt kokeilla. SMB 1, 2, 3, ne valitettavasti ei vielä löydy alkuperäisenä Nessiminä kokoelmasta, mutta tarkoituksena on jossakin vaiheessa nekin haalia. Super Mario All Stars toki löytyy. Hieno peli. Kaiken kaikkiaan. Ja tässähän tulee otettua näköjään nämä punaiset kolikot kaikki ihan spontaanisti. Että jos nyt jostain saisin kerättyä vielä noin muutamat kolikot, niin ei tarvitsisi sitten hypätä tonne merry-go-roundiin uudestaan. Mutta ehkä kumminkin teemme sen, nuo punaiset kolikot saa kerättyä niin nopeasti sitten kuitenkin. Unless... Joo, täältähän nämä 100 kolikkoa tulee täyteen. Ei tarvi sitten enää erikseen tähän käyttää aikaa ja energiaa. Se on se Big Boost Merry-Go-Round, niin se on kuitenkin, se on nopeasti siihen pääsee sillä lailla, että putoat vaan mihinkä tahansa reikään tästä, niin olet jo paikalla. Että nopeammin sen saa kuin noi punaiset kolikot. Ja nyt jos palataan näihin urbaaneihin legendoihin videopeleistä, niin tässä on tämmönen plakaati, jossa joku on jossain versiossa ollut näkevinään semmosen, että L is real. Ja sitten joku vuosiluku 2040 vai 30 jotain. Ja se aiheutti spekulaatiota, että tässä on mahdollista unlockata toi Luigi pelattavaksi hahmoksi. Joka sitten osoittautui vääräksi urbaaniksi legendaksi. Eli tässä ei ole minkäänlaista mahdollisuutta saada Luigia pelattavaksi hahmoksi. Ja tämä sitten korjaantui vihdoin ja viimein tuossa Super Mario Galaxissa, missä sitten Mariolla kerran oli päässyt läpi, oliko se nyt, pitikö saada kaikki se 120 tähteä siitäkin, niin sen jälkeen pääsi pelaamaan Luigilla, jolla oli pikkusen erilaiset kontrollit sitten taas. Jäätävä yksinkertaista tappaa nämä bossit välillä tässäkin pelissä. Mutta pakko sanoa sellainen asia kanssa, että mikä myös lapsena ei pelottanut, mutta jotenkin niin kuin hirvitti toi, että tässä Big Boss Huntissa, kun mennään tosiaan tähän, että se on muuten niin pelottava kenttä, siinä on paljon tommosia pelottavia pelottavaa äänimaailmaa ja muutenkin. Ja sitten kun sä tiput tonne kellariin, niin siellä onkin sitten tommonen hilpeä merry-go-round-musiikki, niin kyllähän se oli niinku omiaan aiheuttamaan semmoisia ristiriitaisia tunteita, että ehkä siinä oli jotain samaa sen kanssa, että kun meni vaikka johonkin sanotaan nyt vaikka, että Linnanmäen siihen Metkulaan, vai onko se Vekkula vai mikä se on, niin siellä semmonen asia, että
sielläkin on pikkusen tommoista... semmoista tota... pelottavaa musiikkia ja... Se on semmoinen pimeä ja hämärä ja jännitystä herättävä paikka. Ja sitten yhtäkkiä tulee vaikka semmoinen paikka, missä kuuluu kova äänisestä, että we all live in the yellow submarine. Niin se on kyllä omiaan. Se on varmasti jossain niin kuin ihmisen psykologiassa tai jossakin tämmöinen asia, että jos jossain niin kuin pelottavuuden keskellä yhtäkkiä tulee tämmöinen niin kuin huvittava tai jotenkin muuten niin kuin semmoinen asia, mikä ei tunnu kuuluvan sinne, niin siitä tulee tämmöiset niinku väristykset sitten. Ainakin itselleni. En tiedä, voi olla, että se ei oo tota kenenkään muun ongelma kuin meikäläisen. Big Blues Balcony. Ja sen jälkeen onkin otettu kaikki tähdet, mitä on mahdollista ottaa toistaiseksi tästä kentästä. Ja sen jälkeen on pakko mennä kohtaamaan Bowseri silmästä silmään. Ensimmäistä kertaa 3. Täällä Big Boo 3. kertaa kanssa vastassa ja ei aiheuta mitään uusia toimenpiteitä. Sen saa päntättyä aika helposti tuonne nurkkaan, mutta tämä tähden ottaminen, niin tää on muistaakseni aiheuttanut ja aiheuttaa varmaan tälläkin kertaa päävaivaa, nimittäin aina perinteisesti on kiivetty tänne ylös ja sitten sen jälkeen ei, epäonnistuin, ylös takaisin, mene, no älä mene sitten, juurikin näin. Speedrunnaajat ottaa sen like a bows tekemällä jonkun ihmeellisen hypyn tuossa, mutta en itse en ole ikinä siihen pystynyt tai onnistunut. Niin pitää nyt sitten yrittää uudemman kerran hypätä tuon kautta tuon yhden tota ikkunan pieluksen tänne ja sitten tänne. Yes! Hyvä. Eli Big Boo Soundista otettu kaikki, mitä mahdollista ottaa. Seuraavaksi Bowser. Bowser odottaa voittajaansa ja sieltäkin saa itse asiassa yhden tähden sitten kerättyä sieltä Bowser-kentästä, kun kerää punaiset kolikot. Ja se on helpommin sanottu kuin tehty, koska noin kaikki Bowser-kentät on harvinaisen kinkkisiä ja tuota, täynnä pohjattomia kuiluja. Ja tässä tulee sitten tämmönen lapsuuden mindfuck niin sanotusti. Eli tuota niin, täällä prinsessataulu, sitä kohti juostessa se muuttuukin Bowseriksi ja tässä tulee, mitä? Ja sitten oletkin tippunut jo ansaluun. Bowser-kenttien mainio musiikki siivittää tätä tasoloikka taivasta. Eli nämä Bowserin kentät, niin nämä muistuttaa aika kivasti tämmöisiä vanhoja kunnon 2D Super Marioja ja tuota, pienillä tämmöisillä 3D-elementeillä sitten. Tänne on todella hyvin piilotettu 8 punaista kolikkoa, jotka nyt aion napata. Esimerkiksi tää alkupään punainen kolikko, niin kuka sen nyt voisi arvata, että pitää palata ton nappulan painettuaan, niin sitten keräämään punainen kolikko tuolta alusta. Eihän sitä voi mitenkään arvata. No, sen siitä saa, kun yrittää liian nopeasti mennä eteenpäin. Yes. Silloin, kun pelasi tätä ensimmäistä kertaa, niin todella suurin surminkaan ollut niin kuin
first priority ottaa noita punaisia kolikkoja, vaan se, että kun on vaan tästä hengissä selviää, niin se oli jo suuri saavutus lapsuudessa. Tonne oli niin helppo tippua tonne rotkuun sitten. Ja sekin, että en tiedä, että oliko silloin joku toi niinku 3D-hahmotus tai joku, niin se oli jotenkin huonommalla tolalla tai jotain. Kun monet, tai no, voisin pistää senkin piikkiin, että tää koko niinku 3D-pelaaminen niin oli vielä niin lapsen kengissään, että ei ollut tottunut tämmöiseen niinku syvyyshahmottamiseen ollenkaan. Hypyt meni välillä ties sun minne, ja itse asiassa nytkin on kyllä vähän semmoinen pelko persiissä, että josko tässä nyt tulee otettua yksi harha loikka, niin sitten on jo, ollaan jo tuota niin, niin. Ei! No, siitä puheen ollen. Tuolla on viimeinen punainen kolikko, mutta sitä ennen pitää käydä hakemassa toi täältä hyvin piilotettu. Goombat sen, kun yrittävät käydä pökkimässä ystäväämme alas. Tää on kyllä siitä erittäin jännittävä kohta, että tuolla alla on se pohjaton kuilu, eikä sieltä ole paluuta. Ja tuonne nyt pitäisi sitten päästä. Pääseeköhän pitkällä loikalla vai meneekö henki? Pääsi! Se oli helpottava kokemus. Noin, sieltä tähti ja tota, nyt ei jätetä yhtään mitään yhden kortin varaamaan. Hypätään tonne alas, niin että ei sitten törmätä vaikka tuohon seinään ja sitten tipahdeta pohjattomaan kuiluun. Tää Bowser on helppoa kauraa sitten, kun vaan tämän tähden saa otettua. Noin. Ja tää on semmonen kohta, mikä on monet analogiset tatit saanut muusiksi, nimittäin tämä, että pitää Bowseria napata täältä hännästä kiinni ja sen jälkeen ruveta pyörittämään minkä vaan sormista lähtee ja päästää sitten irti oikeassa kohtaa ja pikkusen tämä mistä se heittää? Veestäkään, just näin. Pikkusen vielä hakusassa nämä kontrollit. Ja muutenkin kohmeessa koko tämä pyörittämissormi. Ei, ja taas väärä suunta. Voi. Saa nähdä nyt sitten, että miten käy tuon, kun siinä ihan loppubossissa, niin pitää sitten 3 kertaa heittää pommiin tämä Bowseri, että onko ajoitus kunnossa vai no. So long, dear Bowser! Tähän mennessä kaikki heitot on mennyt niin pikkusen yli. Tai ei kun liian aikaisin mennyt, elikkä nyt pitää. Oi, siinä se on! Noin. Nyt pääsee kellarikerrokseen sitten hyvillä mielin. Sanoa niin, tämän kellarikerroksen bonus tai ihan tavalliset maailmat, niin nää on kyllä ehkä lemppareja koko pelissä. Täällä on tämä Hazy Maze Cave, Lethal Lava Land
ja sitten toi. No. Shifting Sandland. Siinä vasta. Kolmikko. Dire Dogs, niin se on pikkusen tämmönen vähemmän sykähdyttävä. Ja Mips Jänis täällä heti odottaa kiinniottajaansa. Ärsyttäviähän nämä on nämä jänikset. Siltä saa kanssa tähden. Ja tää ei oo edes niinku... Tää ei oo edes se nopeempi versio vielä. Noni, nyt jäit kiinni. Kyllä. Ja itse asiassa ennen kuin siirrymme tänne Hazy Caveen tai edes Lethal Lavalandiin tai ihan minkä tahansa, niin joudumme sanomaan tälle segmentille hyvästi, nimittäin täältä on saatavissa 40. tähti Toadilta Hazy Caveen läheltä. Annapas tähti. Kyllä vain. Eli 40 tähteä kerätty ja 80 jäljellä. Super Mario 64 on päässyt hyvään alkuun ja seuraavalla kerralla jälleen kerran lisää mainiota tasoloikkaa. Hazy Maze Cavein tunnelmissa. Kiitos seuraamisesta. Minä olin Fuojien ja tämä oli Let's Play eli Pelataan sarja. Näemme seuraavalla kerralla.